Otettiin naarattaviin. Otettiin naarattaviin. Otettiin. Häh? Viimeksi. Oli. Kumman lähellä se noita munia sä uskaltaa roikottaa? Ei, sikö se jotain opiks? Vähän. Kaikkele hyvin ja lupa pois. Me vähän huonolle otteelle. Niin tuli. Sä menit sinne kehälle vähän liian niin jyrkästi, niin vähän koiraa päin, niin menin vähän silleen ehkä vielä vähän loimilla. Niin, joo vaan. Kyllä. Hei, yks vielä. Joo. No oikeastaan teissä se viimeinen taas, niin pojat saa ottaa tuohon väliin. Ja sulla taas syttyy aika hyvin. Joo. Oh, niin, no sitten yks tupakka. Se sytyttäis miltä. Kasa nyt on pallo. Tulee se naks. Niin on. On se aika tyyppisyyttä. Hän on tavallaan. Tässä on hyvä videolta katsoa sit mistä ärsykkeestä se kääntyy. Joo. Hiljaa! Okei. Auktoriteetti. Sit jos se lähtee tuolla paukuttaa, niin sä tiedät, että me sitten varovasti ettei se ole mistään. Joo. Juu, sitten on kohta. Irrotella jollain koukulla. Niin, purkiaukasen. Jonna silittelee päälle. Joo, kaikessa rauhassa. Mikään kiire. Kehut oikein. Hyvä. Helposti laskee. Nyt kun se potkasee. Sitten ei enää niinku kiinnosta. Silti vaan. Tuohon tyynyllä, sä voisit oikeastaan potkasta sen saaliin heti. Pienesti tulla vaan se, kun potkaisee näin ja on tullut ihan samaan aikaan pienikin liikkeelle siihen, niin sitten on niinku tapellaan tästä. Nyt vet vaan heti vaan saali potkasta edes. Mikä? Oho, jäi. Oho, jäi.
hyvä tyttö. Hieno tyttö. Hyvä. Älä passu. Hyvä. Nyt vastustaa, niin palkkaa vaan. Hyvä. Siitä on tuonne kantaa. Hyvä.